mieluiten 70 000 poroa, koska laitumet ei riitä, siis nimenomaan talvilaitumet. No ne voi suokkia niitä heinällä tietysti, sitähän Suomessa tehdään, mutta se tulee niin hirvittävän kalliiksi ostaa täältä jostain Suomen Keski-Lapista tai Norjan Etelä-Lapista heinää ja ruokkia niitä suuria poromääriä siellä. Ne ei käytä sitä, mutta Suomessahan ne ruokkii heinällä. Ja siellä on yksi utsjokelainen poromies sanoi hyvin, että ennen oli niin, että poro elätti poromiehen. Nyt se on niin, että poromies elättää poron. Kaukana pohjoisessa onkin kolttalappalaisilla omat lakinsa, jotka hivenen verran poikkeavat lantalaisten jäykistä asetuksista. Vanhat olisi ehkä halunneet palata vanhoille sukumaille, mutta kun ne tiesi, että ne joutuu kollektivisoidaan, niin ja nuoret ei missään nimessä halunnut sitä, niin sitten vanhat katsoivat, että kaikki hajoaa, jos nuoret ja vanhat eroavat toisistaan. Ja ehkä riippuu siitä nyt, mitä me ajatellaan Stalinin ja Neuvostoliitosta, mutta ehkä se oli viisasta, että ne jäi Suomen puolelle. Mutta hirveästi ne menetti sodassa poroja, aivan hirveän paljon. Mutta ne ajoi monet porot ajettiin Inarijärven yli turvaan tänne Sevettijärven alueelle, niin ne ei joutunut niin kuin sotilaskohteeseen alaisiksi. Kun sota oli sodittu, niin mitä tapahtui Koltille? No Koltathan ei päässyt heti takaisin sinne. Koltta-alueeksi virallisesti määriteltiin semmoinen alue, joka ulottui aina Sodankylän pitäjän rajaan asti. Mutta ne vastusti aivan hirvittävästi ne paikalliset suomalaiset tai Suomen saamelaiset poromiehet Kolttien asettumista sinne. Mutta ne ei suinkaan maannut siellä saksalaisen vanhoista parakeissa, niin kuin väitetään, vaan ne pyrki rakentamaan omia kämppiä sinne ja harjoittaa sitä poronhoitoa samaan tapaan kuin aikoinaan Suonikylän puolella. No kuinka elinvoimainen ympäristö siitä saatiin heille Sevettijärven yhteisöstä? No siellähän oli suuri pettymys se, että ne järvet ei ollut niin kalaisia kuin oli odotettu. Ja se oli yksi syy, minkä takia ei tehty sitten yhteistä talvikylää enää, vaan ne suvut asetettiin asumaan eri järvien varsille pitkänä jonona, joka ulottui tästä Inarin Partakon kylän tienoilta aina sinne Näätämön Norjan rajalle asti. Siellä sitten kalasti ja metsästi ja paimensi poroja. Joillakin oli paljon ja sitten taas jotkut ei osannut sopeutua tähän moderniin kulttuuriin ja moottorikeukka ja muu. Nyt se tuli niin hirveän kalliiksi, että ne joutuivat myymään poronsa pois. Niin kuin niitä leikillisesti sanottiin, pientä poroparttiaa siellä Sevetin suunnalla. Siis siinä menee taas muutamia moottorikelkan varaosia. Ja nyt jos kielten kehitystä ajatellaan, niin näyttää siltä, että nämä niin paljon kuin on esimerkiksi Satu Mosnikov ja Jouni Mosnikov ja Pertti Peltoki ja kaikki tehnyt työtä sen koltan kielen hyväksi. Niin ja kuolalaisilla on nyt oikeus liittyä tähän pohjoismaiseen saamelaiskäräjiin. Niin se on hyvin todennäköistä, että parin sadan vuoden kuluessa tämä kaikki itäiset kielet häviää. Koska nuoret kuolan saamelaiset ja koltatkin, niin ne opettelee mieluummin pohjoissaamea, jolloin on julkaistu jo yli 1000 kirjaa ja paljon yli 100 väitöskirjaa. Että se voi olla, että se on se ainoa kieli, joka tulee ikuisesti säilymään saamen kielistä.